Istumalentopallon säännöt eivät poikkea paljoakaan tavallisen lentopallon pelaamisesta. Mitä pienempi luokka pelaajalla on, sitä enemmän hänellä on rajoituksia toimintakyvyssä. Pallo voi koskettaa lyöntitilanneessa mitä tahansa pelaajan ruumiinosaa. Palloon koskettaessa maahan pitää osua jokin osa pakarasta olkapääakselilta. Peli on vauhdikasta katseltavaa, sillä kenttä on suhteellisen pieni ja verkon korkeudet matalat, joten liikettä riittää. Luokitteluna käytetään D eli vammainen ja MD niin sanotusti minimivammainen. Joukkueessa saa olla yhteensä 2 minimivammaista, joista kentällä saa olla vain 1 kerrallaan. Käsiproteesin käyttö on sallittu, mutta jalkaproteesit on kielletty. Kyllä se on ehkä ne omat onnistumiset ja se hyvä pelifiilis, mikä tulee siitä niin, että onnistumisten kautta. Että tämä on kuitenkin aika nopea tempoinen laji, että verkko on naisilla 1,5 metriä korkea, niin tätä pallo tulee aika nopeasti. Laji tuntui heti ensimmäisistä kokeilukerroista lähtien tosi mielenkiintoiselta, että on paljon haastetta ja missä voi kehittyä. Tämä sopii tosi hyvin esimerkiksi amputoiduille, mutta kansainvälisesti sanotaan, että on myös esimerkiksi yksikätisiä pelaajia. No, käytännössä Suomessa nyt on ainoastaan naisilla maajoukkue, mutta noin sarjatasolla niin miespelaajia on enemmän. No, tervetuloa mukaan. Kannattaa ehdottomasti tulla kokeilemaan.